Oota nyt vähän. Joo. No. El potku palleille. No. Meillä varmaan on ollut 4 minuuttia. Nennään meni vittu puolet, saatana. Haasta. Kaljamiehiä. Jahas. Vallaan yökettä. Pikkusen tulee silleen, että Menneille katsotaan alajukuun. jos vähän vielä, jos tämä. Otahan vähän. Onko mä seuraava sitten vai? Pesku, älä lopeta siihen sormen nostamiseen, vittu. No enää lopu, ei vittu tulee pikkusen. Niin.